Elkin sieltä aloituksesta kiekon rouhiin ja samantien puolustukseen Grillforsille. Sitten Goldobin syöttö ei tavoita Muuberia viivasta ja näin polkaisee Pulli ja tekee maali. Se on Juuso Pullin ensimmäinen liigamaali. Markus Poukkula siinä syöksähtää ensimmäisenä hyökkäyksen kärjeksi. Uransa viidettä liigaottelua pelaava Juuso Pulli seuraa perässä ja saa lyödä kiekon tyhjään rysään. Melkoinen salama alku Jypille, ainoastaan 45 sekuntia on pelattuna, kun kotijoukkue johtaa ottelua 1-0. Ramsten. Ramstenin puolen vaihto on jälleen hyvä. Grillforsin laukaus, Evan Heikkisen laukaus, mutta sen tarkki torjui Zaborski. Viivassa on Grillfors. Taipalus. Luttinen, joukkueen kapteeni, mennyt siihen neliön keskelle omalle paikalleen. Ramsted, Zaborski, ja nyt hierotaan kyllä jo aivan siihen takatolpan tuntumaan, mutta sen verran siellä on hukkoja pötköttää maalin edessä, että kukaan ei pysty laukomaan. Viitanen saa kiekon törkittyä rännin kautta eteenpäin ja Tuppurainen pääsee purkamaan. Salmio vastaa Teppo. Salmio vetää siinä pientä kärkimiinaa ja sitten kiekko maalissa. Ei, sitä maalia ei hyväksytä. Saman tien näyttää Buuman, että maalia ei hyväksytä, mutta rangaistus on tulossa. Teppo lähtee kiinni pitämisestä istumaan, mutta mielenkiintoista nähdä nyt kyllä hidastus tästä, koska siirretyn rangaistuksen aikana kiekko lyödään häkkiin. Se, että minkä takia maalia ei sitten hyväksytä, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Tässä tulee tämä jalkakikka Salmiolta, Husson torjunta, ja saman tien on siinä Kemiläinen, joka tinttaa kiekon maaliin, mutta yhtä nopeasti myöskin Buuman näyttää, että maalia ei hyväksytä, ja komentaa Mihkali Tepo jäähyaitioon. Salmiiva, joka Teppoa siinä avauserässä harhautteli, ja näin mies joutuu jäähylle. Sitten on paikan tynkkää ja kiekko on maalissa. Markus Nenonen vie kotijoukkueen 2-0 johtoon. 3-0-9 on toista erää pelattuna. Nenosen kauden toinen maali. 14 häkkiä viime kaudella ja paljon enemmän on Nenoselta odotettu. Emeli Heikkisen pystyavaus Goldobin siniviivalla, mutta hukkaa kiekon Leino. Goldobin, ja nyt on yksinäisessä ylhäisyydessä siellä Puustinen, mutta ei pysty viimeistelemään. Kemiläinen, Löfman, Ikonen, pois, tavoittelee keskeltä hännikäistä, ei mene perille. Kemiläinen, nyt on kyllä sellainen härdeli päällä, että ei paremmasta väliä. Kemiläinen, Hännikäinen, Ikonen, ja kiekko pysyy kuitenkin hyökkäysalueella. Hännikäisen laukaus, ja jälleen Husso torjuu. Melkoista hulinaa siinä pidettiin ja Husso oli välillä selällään ja mailakin oli ties missä, mutta niin vain 19-vuotias IFK-vahti pystyy numerot pitämään 2-0. Tasa 7 minuuttia, kolmatta erää jäljellä. Taipalus ja Nenonen taistelemaan. IFK sieltä kiekon löytää ja Goldobin tulee hyökkäysalueelle sisään. Goldobin Ramstedille. Ramsted. Hyvät harhautukset. Goldobin löytyy keskikaistalta ja komea on maali. Ylävillaan Nikolai Goldobin nostaa uransa toisen liigamaalin. 2+2 ovat venäläisnuorukaisen tehot, kun kolmas SM-liigaottelu on hänellä käynnissä. Ja kiekko pyörii edelleen maalin edessä ja nyt on Zaborski paikalla. Ja Zaborski iskee kiekon häkkiin. Norsut ja kirahvit ja muut elukat kiipeävät sieltä slovakki hyökkääjän selästä pois, kun Zaborski tasoittaa kamppailun 2-2 ylivoimalla. Pokkulan rangaistus kostautuu ja se on tosiaan vasta toinen maali. Kiekko keskialueelle. Ovityy. Sitten on Heikkinen vaikeuksessa Salmion kanssa. Salmion keskelle ja siinä on paikka ja kiekko on maalissa. Onpahan melkoinen loppu tälle kamppailulle. Ja Husso lähtee pois maaliltaan. Leino
Kiekko keskikaistalle vaarallisen näköisesti. Goldobin törkkii tolppaan. Ja sitten on kiekko rysässä. Kiekko on taas rysässä. Ja näin tämä kamppailu ratkeaa. Jani Tuppurainen roikottaa.